Eli hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tänne varhaisperuna-alan tuottajaorganisaatio tilaisuuteen. Mä olen Terhi Löfsted MTK Varsinais-Suomesta ja työskentelen sitten itse osaltani tuon MTK Varsinais-Suomen varhaisperunatoimikunnan sihteerinä ja sitä kautta sitten toimin tämän päivän puheenjohtajana. Varhaisperunasektorilla on ollut jo pidempään puhetta siitä, että olisiko tuottajaorganisaatiosta apuja tai viisauksia kyseisen toimialan tiettyihin haasteisiin ja aika paljon asiaa on tässä jo vuosien varrella perattu, mutta nyt ollaan tänään järjestetty sitten yhdessä MTK:n tuottohankkeen ja kohti tulevaa hankkeen kanssa erillinen infotilaisuus ja haluttiin kuulla tässä alkuun myöskin viljelijäkommentteja ja viljelijäkokemuksia ylipäänsä tuottajaorganisaation kuulemisesta. Ja toisena viljelijäpuheenvuorona meillä on sitten viljelijän kokemus myöskin tuottajaorganisaation perustamisesta. Meillä on nyt tällä hetkellä tallennus päällä ja sitä varten otetaan sitten keskustelu tuonne alustusten loppuun, niin ei tarvitse jännittää siinä vaiheessa, kun niitä puheenvuoroja käytetään, niin ne ei tallennu. Niin käydään nyt nämä alustukset tässä vuoroperään läpi. Meillä on Juho Aula Laitilasta, tuottajaorganisaation jäsen, joka on luvannut vähän kertoa omia kokemuksiaan viljelijän näkökulmasta, että mitä se on olla tuottajaorganisaation jäsenenä ja miten se näkyy sitten siellä viljelijän arjessa. Niin Juho, ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä nyt koskee tosiaankin enemmän mun vihannesviljelyä, se tuottajaorganisaatio, koska peruna ei ole tuolla vihanneslaitilassa tuottajaorganisaatiokasvi, mutta noi nippuvihannekset, mitä mä viljelen, niin mun mielestä siinä ainakin tuo tuottajaorganisaatio on siitä hyvä, että mulla on ns. Niin kuin varma ostaja, mä toimin yhden ostajan kanssa, mun ei tarvitse soitella moneen paikkaan, että ostatko nyt tänään, mikä on huominen tilanne, vaan meillä on se yksi myyjä, ketä myy kaikki meidän tuotteet, tai markkinatilanteen mukaisesti hän saa myytyä, että hänkään ei pysty markkinatalouden ohi toimimaan. Mutta meillä on aina sitten tehty sopimukset talven aikana, että miten on aikaisemmin tuotettu ja miten haluaa tuottaa jatkossa, ja sitten ne on suhteutettu siellä, että mikä niinku toimijan tai myyjän näkemys on siitä, että mikä on markkinatilanne, että kuinka paljon tarvitaan jotakin, ja sopimukset tosiaankin suhteutetaan aina siihen. Mä en saa omastakaan käsialasta kyllä selvää. Ja sitten se, että kun niitä tuotteita myydään, niin se tuottajaorganisaatiotoiminta, niin se vähän poistaa sitä markkinariskiä omalta kohdalta. Että tosiaankin, niin kun kerran sopimuksia täytetään sopimuksien suhteessa, että jos mulla on sopimus määrää vaikka X kiloa ja markkinoilla saadaan myytyä 50% siitä ajatuksesta, mitä talvella on ollut, niin silloin mut myydään X kertaa 50%, että se menee aina niin kuin kaikilla samassa suhteessa. Tietty sopimusmäärät muuttuu, niin toinen saa tuoda enemmän ja toinen tuo vähemmän, mutta tuodaan kuitenkin samassa suhteessa. Ja sitten mitä mä ajattelen siitä myynnistä, niin se on se, että kun monen tuottajan tuotteet kerätään yhteen ja myydään yhdessä, niin se on myös kaupalle paljon helpompi. Niin silloin kauppa saa tasaisesti tuotetta. Jos mulle ei ole just sinä päivän toimittaa, niin todennäköisesti jollain toisella on toimittaa. Niin aina kuitenkin saadaan se kokonaismäärä kasaan. Eikä sitten tarvitse kilpailla tosiaankaan toisten kanssa, että ketä saisi sen kaupan. Ja sitten siinä on mun kannalta helppoa, että mulla on tasan tarkkaan yksi henkilö, kenen kanssa tai ketä ilmoittaa mulle seuraavan päivän toimitukset tai välillä se on sillä lailla, että saman päivän tilataan lisää.
Mutta mä toimitan tuotteet yhteen paikkaan ja ne lähtee siitä sitten eteenpäin, mihin lähtee. Mun ei tarvitse ajata ympäri maakuntaa niitä ja kuluttaa siihen aikaa. Ja sitten tuossa vihannespuolella tuommoisin hyvin puolin vielä tuosta noin tuottajaorganisaatiosta on se, että siellä on mahdollista saada jonkinnäköisiä investointiavustuksia eri kehittämishankkeisiin tai siis tuommoisia, että kun tuotantoa kehitetään. Nyt viimeisimpänä saatiin investointiavustus tuommoisiin kastelulaitteisiin, mitkä säästävät energiaa ja vettä, niin olla niin sanotusti ympäristöpuolellakin tekemisissä. Siitä jotakin semmoista, en mä nyt sanoisi, että nämä negatiivisia puolia, mutta semmoisia, mitä aika harvoin tässä tuottajaorganisaatiosta puhuessa, niin kukaan tuo esille, koska silloin aivan tuodaan se esille, että tuottajaorganisaatio on kuulemma laillinen kartelli ja siellä voidaan sopia hinnoista ihan vapaasti, mutta se on vaan kylmä fakta, että me eletään markkinataloudessa ja yksikään tuottajaorganisaatio ei pysty määrittelemään tämmöisissä tuotteissa markkinatasoa kovempaa hintaa. Eikä se tuottajaorganisaatio, niin se ei poista tosiaankaan sitä markkinariskiäkin, vaikka se tasaa sitä. Ja sitten jos ajatellaan tätä varhaisperuna-alaa, niin kun tästä tuottajaorganisaatiosta puhutaan sinne, niin voidaan esittää semmoinen kysymys, että mitä lisäarvoa tuottajaorganisaatio tuo tällä hetkellä varhaisperuna-alalla. Suurin osa perunoista on jo niin sanotusti keskitetyssä myynnissä, eli on isoja firmoja, mitkä myy perunat, sitten on vähän pienempiä firmoja, mitkä myy perunat, millä on sopimustuottajia. Et saadaanko sillä sitten mitään lisäarvoa kentälle, että perustetaan yksi tuottajaorganisaatio, mikä tulee sinne sitten myymään perunaa lisää. Mun mielestä sille ei saada yhtään mitään lisäarvoa. Tuottajaorganisaation pyörittäminen vaatii byrokratiaa ja se vaatii myös varmaan jonkin verran rahaakin, että se vuosittainen toiminta pyörii. Siitä ei mulla oikein mitään muuta sanottavaa tässä oikein ole. Kiitoksia Juho. Se oli myöskin hyvin rehellinen, hyvin analyyttinen tuottajan näkemys, että mitkä on ne tuottajaorganisaation hyödyt ja myöskin sitten rehellisyyden nimissä ne koetut tietyt haasteet tuottajaorganisaatiosta ja vielä viimeisessä vaiheessa semmoinen ikään kuin syöttölapaan, että miten tästä eteenpäin ja mitkä voisi olla varhaisperuna-alalla sitten tosiaan tuottajaorganisaation hyödyt, jos sellaiseen jossain vaiheessa päädytään. Minä kiitän Juho alustuksesta ja rehellisestä kommentista. Sitten luvatun mukaan toinen viljelijäpuheenvuoro, eli Arne Lehtonen, Suomen Vilja-aitta Oyn perustajaosakas, voiko näin sanoa, on lupautunut kertomaan, että minkälainen sitten on se tuottajaorganisaation perustaminen sieltä viljelijän vinkkelistä, vaikka tuote onkin vähän toisenlainen. Että ole hyvä, Arne. Joo. Kiitos Terhi. Sen verran täytyy tässä niinku heti ensi alkuun todeta, että on sen verran akateeminen toi kello, että pääsin vähän myöhässä tähän liittymään, niin mä en ihan Juhon puheenvuoroa paikotellen kuullut, mutta tässä saattaa tulla sitten vähän vanhan toistoa, mutta
mutta ei anneta sen häiritä tätä esitystä ja katsotaan saanko mä ton näkymään ton mun esitykseni ja noin. Sitten seuraavaksi kysynkin, että näkyykö mitään. Vielä ei näy mitään. Selvä. Sitten rupeaa nyt näkymään mitään. Vieläkin on aika hiljasta. Selvä. Sitten. Tosta. Mistäs mä äkkiä tästä löydän tän aina tää thank you Bill Gates, we love you. Joo, Tilanne. Teamsissa on ollut pieniä hitasteita nyt tässä. Joo, ei vaikuta synkkyyteen. Näkyyks nyt kovin diojasi valmistellaan? Näkyyks nyt mitään? Kyllä, nyt rupeaa hyrrä pyörii. Hyvä. Ja nyt on ihan esitysmoodissa, niin anna mennä vaan. Yes, eli mua pyydettiin lyhyesti puhumaan aiheesta kokemuksia tuottajaorganisaation perustamisesta ja siitä että miltä niin kuin se maailma näyttää. Ja ihan muutaman slaidin tein tässä aiheesta, niin mennään vähän pikakelauksella. Eli kaikkihan me tiedetään nämä tuottajaorganisaation keskeiset vaatimukset, että siinä on oltava vähintään 5 tuottajaa tai kaupan pidettävien tuotteiden arvo yli 500 000 ja sitten siinä täytyy olla yli 50% tosiasiallisesta määräysvallasta tuottajilla. Ja nämä on sinänsä niin kuin hyvä huomioida, että siinä sitten kun niitä hakemuksia täyttelee, niin miten nämä sitten esitetään. Ja hommahan alkaa siitä, että määritellään se lähtötilanne, eli mitä sillä organisaatiolla halutaan saavuttaa. Ja sen jälkeen, että miten siihen tavoitteeseen halutaan päästä, ja sitten, että onko meillä, ketä sitä on perustamassa, niin onko meillä aidosti yhteinen tahtotila, vai onko se niin, että yksi haluaa, että perunat menee sittariin, ja toinen haluaa, että ne menee ässään, ja kolmas haluaa, että ne menee liiteriin, ja niin näin ja noin. Mutta se, että nähdään yhdessä se yhteinen maali, ja siinä saattaa kyllä olla niin, että jotain jos saa, niin jostain joutuu luopumaan, mutta tavallaan, että se iso kuva on samanmoinen, niin siitä sitten päästään eteenpäin. Ja sitten kun on nämä asiat saatu kirkastettua, niin sitten sen jälkeen on suotava kokoontua sillä konklaavilla sitten, ketä siihen on ensi alkuun lähdössä mukaan, ja sitten perustetaan siihen yhtiö, laaditaan budjetti, eli sitä taustaa vasten niin saadaan selville tuo pääoman tarve ja miten se kerätään. Sitten mitkä on tämän hankkeen tavoitteet, että koska niin kuin ihan oikeasti mylly pyörii ja miten sen täytyy pyöriä. Ja sitten sen jälkeen olisi suotava laatia jonkunnäköinen aikataulu, että missä järjestyksessä mitäkin asioita tehdään. Ja sitten kun tämä on jälleen
maalissa, niin taas mä korostan sitä, että nyt kun on hiukan enemmän juotu kahvia ja syöty pullaa, niin sitten määritetään vieläkin sitä, kirkastetaan sitä tahtotilaa ja niitä tavoitteita, mitä siinä ihan oikeasti halutaan saada aikaiseksi. Sitten nämä kun on nyt saatu kristallinkirkkaana mieleen, niin sitten ensimmäiseksi ruvetaan miettimään, että mikä on oikea yhtiömuoto. Itse henkilökohtaisesti näen, että tässä on oikeastaan kaksi mahdollisuutta. On osuuskunta ja osakeyhtiö. Niissä on omat hyvät ja huonot puolensa. Osuuskuntalaki on jumalattoman vanhanaikainen. Osakeyhtiössä niin siinä on sitten taas täytyy yhtiöjärjestyksessä olla huomattavasti tarkempi, jos halutaan se tehdä siten, ettei kenenkään äänivalta kasva kohtuuttomasti, niin sitä pystytään siellä sitten muotoilemaan. Sen jälkeen tehdään se budjetti vielä kirkastetuimmilla luvuilla. Sitten kirkastetaan sitä aikataulua uudestaan ja se on niin kuin hyvä huomata, että tässä asioidaan aika monen viraston kanssa ja aina vaaditaan yksi leima paperiin, että sä pääset seuraavassa virastossa eteenpäin, niin ei kannata ajatella, että jos me nyt tänään voimaannutaan, niin huomenna meillä on tuottajaorganisaatio, joka rokkaa, vaan se on niin kuin realismia, että jos nyt laittaa pyörät pyörimään, niin voi olla, että vuonna 2025 pystyy tämän kautta operoimaan järkevästi. Että se on niin kuin erittäin tärkeä huomioida, että ei se ole semmoinen, että tänään päätetään ja huomenna tehdään. Sitten myöskin, koska hienot kaaviot ei tee mitään muuta kuin näyttää hienolta, niin sovitaan, että ketkä on vastuuhenkilöitä, mistä he vastaa, mitä he tekee, miten he tätä asiaa edistää. Et muuten käy niin, että meillä on paljon löysää puhetta ja kaikki menee kotiin ja odottaa, että joku tekee jotain, mutta lopputulemana on se, että kukaan ei tee mitään. Ja sit se lässähtää siihen. Sitten nyt kun ollaan saatu se maali selkeästi kirkastettua ja ollaan sitten kuviteltuna, että meillä on se yhteinen tahtotila ja hienot ajatukset, että miten tämä homma saadaan eteenpäin, niin miten sitten tässä polulla voi lähteä menemään selkeästi harhaan, on se, että tuottajaorganisaatiossa pitää olla tuottajaorganisaation säännöt. Ja jos ne säännöt eivät ole hyvin laadittu tai ne säännöt eivät ole linjassa sen teidän tahtotilan kanssa, niin lopputulos on se, että puhuttu ja kirjoitettu ei pidä keskenään paikkansa, jolloin meillä on riidan aihe valmis. Toinen on se, että jos osuuskunnan tai osakeyhtiön yhtiöjärjestys ei ole laadittu siten, kun on ajateltu, koska siinä pystytään rajaamaan asioita ja tavallaan kirkastamaan niitä, niin jos se ei ole sen yhteisen tahtotilan mukainen tai vaihtoehtoisesti yhtiöjärjestys ja tuottajaorganisaation säännöt ei ole linjassaan, niin sitten me ollaan taas mielenkiintoisessa juridisessa haasteessa, jos keskenään rupeaa tulee ristivetoa. Ja sitten ennen kaikkea monet hankkeet menee siinä munilleen, että se tavoite ei ole kirkastunut, että joku haluaa saada vähästä paljon hintaa ja joku haluaa saada taas paljon markkinaa. Niin että se, että mikä se meidän business plan on, niin se täytyy sitten olla siinä kohtaa niin kuin kirkkaana mielessä ja yhtiöjärjestyksellä ja tuottajaorganisaatiosäännöllä tukea sitä tahtotilaa tai muuten ollaan taas siellä harhaisella polulla. Sitten sen jälkeen kun nämä on saatu selvitettyä
ja sitten on nämä vastuuhenkilöt vastuutettu, niin tässä on kuitenkin aika paljon semmoista jumalattoman puuduttavaa byrokraattista asiaa, mitkä on vaan pakko tehdä, ne on pakko hoitaa tietyllä tavalla, se rupeaa olemaan vähän ikävää, niin meidän vastuuhenkilöt tekevät kivoja asioita, eli soittelee kavereilleen, että hei, meillä on tosi hieno juttu, että ruvetaan pörrää tätä. Ja sitten kun katsotaan, että onko meillä lihanitteluiden ympärillä, ei ole. No kuka niitä tekee? No sun piti tehdä, mutta miksi sä nyt, ei kun sun piti tehdä. Siinä kohtaa vaan on pakko ottaa itseään niskasta kiinni ja lähteä rämpimään siihen byrokraattiseen suohon ja ymmärtää, että se ottaa aikaa. Sitten on se, että meidän vastuuhenkilöt ei tiedä, mitä me sillä tavoitellaan. Et jos me halutaan se organisaatio hyväksyntä, niin se täytyy tietyllä kaavalla tehdä, ne täytyy tietyin kirjauksin olla ja sitä taustaa vasten niin kuin edetä. Ja sitten ennen kaikkea ehkä se suurin kompastuskivi kaikissa tämmöisissä tuottajien yhteenliittymissä, oli se tuottajaorganisaatiomuotoinen, oli se oma yhtiö, oli se mikä tahansa tämmöinen yhteenliittymä, missä mennään yhteiseen tahtotilaan, niin me ei olla loppuviimitteeksi sitouduttu siihen hommaan, koska se on aina niin, että jossain kohtaa juodaan sitä karvasta kalkkia, jossain kohtaa syödään niitä rusinoita siitä pullasta, mutta ei se niin mene, että joka kerta joka jaon voitat siinä korttipelissä, että jossain kohtaa käy väkisin niin, että ollaan hyviä kakkosia tai ollaan hyviä kolmosia, mutta sitten täytyy vaan uskoa siihen isoon kuvaan, että sillä me päästään niin kuin asioissa eteenpäin. Sama pätee siihen niin kuin perustamisvaiheeseen, niin moni lähtee sieltä sitten haitankista uimaan, että hei, älä mene siihen, tuu tänne suoraan, ei sua tarvita mihinkään siinä pumpus. Ja sitten se pumppu jää niin vajavaiseksi ja se laho siihen ja sitten sama peli jatkuuko tähän mennessä ja sitten ihmetellään, että no ei siitäkään mitään hyötyä ollut. Sitten tämä vaatii niin kuin ennen kaikkea jumalatonta sitkeyttä, että vaikeuksia tulee, haasteita tulee, onnistumisia tulee, mutta se, että meidän täytyy uskoa siihen omaan tekemiseen ja puurtaa sitä eteenpäin. Sitten on se luottamus niihin toisiin osakkaisiin, toisiin jäseniin ja siihen omaan tekemiseen. Toki se on niin, että tässä kohtaa ei välttämättä ihan kaikkia liiketoimintamahdollisuuksia täysmääräisesti ymmärretä, ei tiedosteta ja meidän täytyy olla myös kyky muuttaa sitä kurssia, mutta meidän täytyy luottaa siihen omaan tekemiseen ja siihen omaan isoon visioon, niin sillä me päästään siinä sitten tyytyväisesti eteenpäin. Ja ainahan siinä on sitten tulee näitä toripuheita tai Veijo Esson baarissa puhutaan, että ei toi homma tule ikinä onnistumaan. No se, että jos maailma olisi hyvä, niin mitään tämmöisiä härpylöjä ei tarvittaisi, ja jos mitään ei taas yritetä, niin mitään ei saada, niin siinä täytyy olla vaan vieläkin se luottamus siihen omaan tekemiseen ja todeta, että kyllä tähän maailmaan juttuja mahtuu. Sitten se, mikä me itse huomattiin tässä meidän omassa pumpussa, että tietenkin kun tätä ruvettiin puuhaamaan, niin sitten lähti välittömästi nämä tornihuhut liikkeelle. No sitten ihmeteltiin, että miksei mitään tapahdu. No siksi, koska asiat, jos ne tehdään fiksusti, niin ne tehdään huolellisesti, niin se ottaa aikaa. Se ottaa jumalattoman paljon aikaa. Me jätettiin meidän tuottajaorganisaatiohakemus muistaakseni huhtikuussa, ja jolle nyt ihan väärin muista, niin leima oli paperissa syyskuussa. Ja
se otti juuri niin paljon niin kuin tavallaan aikaa, mitä se ruokavirasto sen myöntää, niin mitä heidän käsittelyssä menee. Eikä siinä auta, vaikka sä kuin hyppäät tasajalkaa, niin se menee juuri sitä rataa ja sitä vauhtia, niin siihen kannattaa varata aikaa, samaten kuin yhtiöjärjestyksen muotoiluun, samaten kuin niihin tuottajaorganisaation sääntöihin, ja nämä molemmat täytyy olla valmiina ennen kuin sitä hyväksyntää lähdetään hakemaan. Koska itse me valittiin osakeyhtiömuoto sen takia, koska siinä on lainsäädäntö on tuoreempi, ja se yrityspuolen juridiikka on helpompi. Me tiedetään heti, miten tiettyjä päätöksiä täytyy muuttaa, ja esimerkiksi yhtiöjärjestyksen muutos on määräenemmistöpäätös, niin sen takia se yhtiöjärjestys kannattaa tehdä huolellisesti, ettei sitä tarvitse ruveta muuttamaan, koska se määräenemmistön kerääminen, jos siinä tulee huojuntaa, niin voi olla vähän haasteellista. Toinen on se, että kaikki tämmöiset niin yhtiöt ja etenkin tämä tuottajaorganisaatio ja sen hallinnointi, niin se on jumalattoman byrokraattinen. Saa raportoida ja tehdä tilastoa sitä, tätä ja ja se vaatii tietyn sorttisen luonteen siihen, ja jos ne on tekemättä, niin leima lähtee, ei auta itku, ei parku. Ketä tavallaan sitä toimistopuolta rupeekin sit pyörittää, niin hänen on suotava omata semmoinen varttibyrokraattiluonne. Sitten kolmas mun mielestä semmoinen tärkeä huomio on se, että meidän täytyy olla sinänsä kovia poikia tiedottamaan, että kaikki on samalla lehdellä, ja ennen kaikkea tarkoitan sitä sisäistä tiedottamista, että ketä on sitten siinä organisaation sateenvarjon alla, niin heidän täytyy tietää, mitä tapahtuu, ei naapurin. Jos kaveri ei lähde, itse lähdet, niin sinne päin ei kannata kauheasti huudella, mutta sitten taas ne, ketkä on siinä saman sateenvarjon alla, niin heidän tarvitsisi kaikki tavallaan tietää se sama asia ja systeemi, mitä isossa kuvassa siinä sitten meinataan. Sitten se on myös niin kuin hyvä ymmärtää, että ei tämä tuottajaorganisaatio ole mikään hopealuoti, mikä ratkaisee kaikki maatalouden ongelmat kertarytinällä. Tämä on ehkä yksi työkalu sinne työkalupakkiin, että meistä jokainen ymmärtää sen, että 13 mm avaimella ei pysty koneremonttia tekemään, vaan se vaatii aika paljon sinne kaiken maailman muitakin työkaluja. Niin tämä on yksi työkalu muiden joukossa, mutta yksinään tämä ei ratkaise mitään, mutta antaa mahdollisuuksia, että saa kätes käymään. Sitten toinen asia, että meitä on kaiken maailman konsultteja ja käärmekuiskaajia ja muita suuria visionäärejä kertomassa, mitä sun tarvitsisi tehdä, mutta tavallaan neuvoja saa ihan juuri niin paljon kuin niitä haluaa, mutta sillä organisaatiota perustavalla taholla täytyy itse olla se niin kuin ymmärrys siitä, että mitä halutaan. Jokainen, ketä on niin kuin ulkopuolelta kertoo, niin se kertoo niin kuin omasta näkövinkkelistään, mutta se, että ketkä sitä niin sanotusti omalla rahalla tekee, niin heillä täytyy olla se ymmärrys, mikä on hyvä ratkaisu, mikä on huono ratkaisu. Et esimerkiksi se yhtiöjärjestyksen muotoilu, että tehdäänkö äänivaltaleikkureita, tehdäänkö lunastuslausekkeita, tehdäänkö osakeannissa semmoinen, että tarjotaan X määrä osakkeita enintään ja meillä on lunastuslauseke, jolloin tavallaan kukaan ei pysty hamstraamaan niitä osakkeita määräänsä enempää ja niin eteenpäin, niin siinä kohtaa sinulla täytyy itsellä olla se ymmärrys, että
miten me halutaan näitä asioita rajoittaa ja sen jälkeen osata kysyä niitä kysymyksiä. Ja sitten, mitä en voi korostaa yhtään tarpeeksi, että ihan oikeasti kannattaa varata aikaa, että vähintään vuoden verran on realismi ennen kuin sieltä tuutista tulee yhtään mitään ulos. Ja etukäteen riiteleminen on maailman helpointa ja silloin kannattaa miettiä ne kaikki mahdolliset skenaariot, missä voi tulla ränkkätänkkää ja käydä ne riittävän huolellisesti läpi ja ottaa huomioon siinä organisaation säännöissä ja sitten siinä yhtiöjärjestyksessä ja tarvittaisiin jumppauttaa niitä sit niin kauan, että se homma rokkaa ja sen jälkeen lähteä sitä yhtiötä kunnolla perustamaan. Että se helpottaa sitten tulevaisuutta merkittävästi. Ja siinä on mun lyhyt diatykitys, mutta sitten kysymyksiä, kommentteja, näkemyksiä, miksi tästä ei tälläkään kertaa tule yhtään mitään. Kiitoksia Aarne. Nyt Aarnen osalta voidaan ottaa kysymykset tässä. Onko niitä nyt syntynyt? Tai kommentit? Mä kysyisin Aarne, minkä itse näit suurimmaksi haasteeksi, kun Suomen Vilja-aitta Oy:tä perustitte? Se oli oikeastaan se, että se yhteisen tahtotilan määrittäminen ja tavallaan miten sitä asiaa edistetään. Itse tulen maailmasta, että avoimuus on kiva, mutta salaisuuksilla tehdään rahaa. Niin kovin mielellään kaikki halusi heti, että kuinka paljon teillä on hehtaareja, kuinka paljon teillä on kiloja, mitä kaikki ja mitkä on teidän sopimukset. Jos on hyvät sopimukset, niin sitten mä lähden. Niin se, että ne kenellä ei ole niitä tietoja, niin ei yhtiö voi kertoa sitä kovaa ydintään eteenpäin. Et sä voit sanoa, että meillä on sinänsä, että me uskotaan, että tämä on hyvä juttu ja meillä on tämmöinen liiketoimintasuunnitelma, mutta sitten se tavallaan se kovan ytimen pitäminen siinä, että se on meidän juttu ja me tehdään sillä ytimellä sitä rahaa, niin ei sitä nyt parane huutaa tuolla Turulla ja toreilla. Kiitos. Se oli hyvin selkeä. Olisiko nyt noussut kysymyksiä tai niitä kommentteja? Ellei, niin kiitoksia Aarne tässä vaiheessa ja me jatketaan ohjelmassa eteenpäin. Ollaan hiukan etuajassa, mutta Jukka Peltola, MTK ja tuottohanke, ole hyvä. Tuottajaorganisaation APC ja kilpailulainsäädäntö. Joo, kiitos tosiaan. Katsotaan, saadaan tuo esitys tuohon päälle. Ja pahoittelut tässä vaiheessa. Mä nyt yritän selviytyä, mutta tosiaan vähän kuumeista tässä, mutta eiköhän tämä kuitenkin tästä tämä homma lähde liikkeelle. Esitys varmaan näkyy ihan koko ruudulla. Kyllä, ja nyt on hyvä. Joo. Anna mennä. No niin. Jes, tosiaan lyhyt esittely. Tosiaan Peltola Jukka MTK tuottohankkeessa. Tämä hanke nyt on tosiaan toista vuotta käynnissä tässä nyt ja viimeistä vuotta nyt tässä tosiaan viedään. Omaa taustaa sen verran tuottajajärjestöissä nyt reilu 10 vuotta joka tapauksessa erinäköisissä viljapuolen asiantuntijan tehtävissä, kylvösiemen puolen jutuissa ollut mukana ja sitten viimeiset vuodet ehkä enempi sitten noiden viljelevetosten vientikuvioiden kanssa pääsi olemaan mukana ja vähän tutustumaan sitten tähän vientimaailmaan. Ja nyt tosiaan sitten toista vuotta sitten tässä MTK:n tuottohankkeessa, missä nyt siis lyhkäisyydessään siis pyritään sitten viemään tämä tuottajaorganisaatioasiaa eteenpäin ja
tuomaan työkaluja sitten viljelijöille, että siitä tuotto-organisaation perustamisesta ja eteenpäin viemistä sitten tulisi mahdollisimman helppoa. No, niin kuin Arne sanoo, helppoa se ei ole, mutta ainakin pyritään jonkin verran opastamaan ja auttamaan siinä, että päästään alkuun ja sitten kehittämään sitä toimintaa. Tosiaan MTK:n tuottohanke alun perin käynnistyi pelkästään viljakärjellä, eli meillä oli pelkästään tämä vilja-alan tuotto-organisaatiot, ne mitä me lähdettiin viemään ja kehittämään, mutta nyt tässä on sitten vuoden vaihteessa sitten muuttunut sen verran tämä tilanne, että meillä on nämä myös muut tuotteet sitten mukana tässä mitä sitten voidaan sitten auttaa ja neuvoa ja opastaa. Mun lisäksi tosiaan tässä hankkeen tiimissä on mukana tosiaan Taru Antikainen, hankepäällikkö, sitten on tosiaan Timo Jaakkola toisena asiantuntijajäsenenä tässä mukana. Meillä on myös sitten vilja-asiamies Max Schulman, MTK:n vientijohtaja Timios Ninios ja sitten järjestön oma juristi Kimmo Tammi, miltä sitten saa apua ja neuvoja sitten näihin lainsäädännöllisiin juttuihin. Lyhyesti tuottohankkeen tavoitteista. Ensimmäinen tavoite ja ehkä se tärkein tavoite on kuitenkin se, että me löydetään yhteistyön halukkaat viljelijät. Niin kuin Arnekin tuossa sanoi, niin kyllä se niin kuin lähtee sitä sitoutumisesta se, että löydetään se oikea porukka ja löytyy niitä aiheita sitten on se sitten mikä tahansa sektori. Sitten totta kai me pyritään edistämään verkostoitumista valtakunnallisella tasolla, mutta ennen kaikkea siis tämä kuitenkin kiteytyy tämän hankkeen pääviesti ja tavoite tähän tuotto-organisaation perustamiseen. Ja meillähän tällä hetkellä on Suomessa 11 tuotto-organisaatioita, josta nyt tosiaan nämä kaksi on niin kuin viljapuolella, mutta sitten on tosiaan vihannespuolella ja kotieläinpuolella sitten löytyy sitten lisää. Me tosiaan pyritään erinäköisiä työkaluja näille tuottajaorganisaatioista kiinnostuneille ja muillekin sidosryhmäläisille sitten näitä työkaluja luomaan, eli me ollaan tehty hankkeen puolesta mallisäännöt ja opas tuottajaorganisaatioille. Sitten totta kai me pyritään viestimään monipuolisesti, tuottamaan tietoa ja sitten myös tärkeä osa tässä meidän toimintaa on myös tämä markkinakoulutus, riskienhallintakoulutus. Kuitenkin tässä on monesti niin, että tämä tuotto-organisaatio tai mikä tahansa muukin yritys, niin yleensä se on aika harvojen käsistä toiminta ja se markkinatiedon lisääminen on sitten todella keskeinen asia siinä, että päästään eteenpäin ja sen takia koettu ja nähty tärkeäksi tätä markkinakoulutusta sitten ollaan järjestetty. Me ollaan tosiaan hankkeen puolesta järjestetty useita tilaisuuksia. Nettisivuilta löytyy useampi videoklippi, missä käydään sitten vähän näitä markkinoiden perusteita läpi. No toki ne on enimmäkseen viljapuolen asiaa, mutta joka tapauksessa kuitenkin hyvä läpikäynti sitten markkinoista ylipäätänsä. No tässä oikeastaan nyt vähän jo samaa, mitä Arne tuossa äsken kävikin. Eli mistä siellä tuotto-organisaatiossa on nyt sitten niin oikein kyse. Eli tosiaan ihan niin kuin Arne sanoi, eli täytyy olla vähintään se 5 jäsentä tai sitten tuo 500,000 euron liikevaihto. Ja siis lähtökohtahan on tietenkin se, että nämä täytyy olla sisällä tuottajien perustamia, eli viljelijöiden perustama organisaatio täytyy siis joka tapauksessa olla. Tuotto-organisaatiossa täytyy olla keskenään sovitut säännöt ja yhteistoiminta täytyy olla vähintään yhdellä alalla, se voi olla myynti, jakelu, markkinointi, mutta se voi olla myös sitten hintaneuvottelu osapuolena ja se sitten, että itse enempi meillä kotitila tosiaan on tuolla Etelä-Pohjanmaan Kauhavalla, meillä on tärkkiperunatila, että siinä mielessä se ehkä se mun käsitys peruna-alasta on ehkä vähän eri mitä tähän, mutta itse niin kuin näkisin tärkkipuolellakin se hintaneuvottelupuoli
olisi varmaan se kaikista tärkein, mutta sillä tietenkin on se markkina erilainen kuin ostajia on tosiaan se yksi ja viljelijöitä sitten monta. Mutta siis tähän aiempaan kommenttiin siitä, että tarvitaanko me joku väliporras myymään tähän lisää, niin se ei aina välttämättä tarvitse olla se myynti mikä tuossa sitten on. Yes, sitten tosiaan tarvitaan yhteinen päämäärä tähän. Se voi olla tosiaan tarjonnan keskittämistä, tuotantokustannusten optimointia, hintojen vakauttamista tai muuta vastaavaa. Ja tuotteorganisaatio voi sisältää useamman tuotteen, eli siellä, vaikka nyt otetaan tämä viljapuoli, niin siellä voi olla viljat, siellä voi olla öljykasvit, valkuaiskasvit ja näin päin pois. Mutta se, että jäsenyys yhdellä tuotteella yhdessä tuotteorganisaatiossa, eli viljelijä ei voi olla kahdessa vilja-alan tuottajaorganisaatiossa mukana, mutta jos viljelijä on vaikka jossain vilja-alan tuottajaorganisaatiossa mukana, hän voi olla sitten eri tuotteilla vaikka perunalla sitten jossain toisessa tuottajaorganisaatiossa mukana. No, tässä on sitten vähän nyt pikkusen tämmöinen kaavio tämmöinen vähän hahmottamaan, miten tämä asemoituu, tämä tuotteorganisaatio ja muut osapuolet tässä. No tietenkin tässä viljelijäpuolella tietenkin se tärkeä osa on just se, että siellä täytyy olla se tahtotila ja halu parantaa markkina-asemaa. Eli tuotteorganisaatio ennen kaikkea se on niin kuin markkinayhteistyötyökalu. Ja tarvitaan sitä yhteistyökykyä, tuotanto-osaamista, kapasiteettia ja just niin kuin Arnekin tuossa sanoi hyvin, tämä vaatii aikaa, niin siihen pitää olla mahdollisuus panostaa aikaa ja miksei myös osaltaan rahaakin sitten. Tuotteorganisaatio sitten toimii tavallaan, se voi neuvotella tosiaan sopimuksia, se voi olla siinä osapuolena, se voi järjestellä kauppoja, organisoida kuljetuksia ja niin päin pois. Ja sitten ostajapuolella, markkinatoimijapuolella sitten kauppateollisuus tai sitten joku vientiasiakas, niin heidän puolestaan tietenkin on se positiivista, että useiden viljelijöiden tuotanto on yhdellä sopimuksella, eikä niin, että jokainen viljelijä yksittäin tekee sen. No, siinä on myös muita hyviä puolia, tulee se toimitusvarmuus, hinta-laaturiskien hallinta ja myös markkinoiden tasapainotus. No, miksi siis perustaa tuottajaorganisaatio? On se sitten minkälainen yhteenliittymä tahansa, aina kun on joku viljelijöiden yhteenliittymä, niin silloin on aina parempi neuvotteluasema maataloustuotteiden markkinoilla. Ja kun kyseessä on tuottajaorganisaatio, niin silloin voidaan tehdä näitä toimenpiteitä niin, että ei rikota tätä kilpailulainsäädäntöä. Ja kaiken kaikkiaan siis yhteistyö luo suunnitelmallista tehokkuutta ja se, että se, vaikka nyt on sitten se osakeyhtiö tai osuuskunta olemassa jo, niin tuotteorganisaatiossa yleensä on kuitenkin sitovammat ja siinä vaan tiiviimpi se yhteistyö, mikä tuo sitten siihen toisaalta ehkä hivenestä byrokratiaa ja sitoo jonkin verran viljelijöiden toimintaa, mutta se myös tuo sitä markkinavoimaa sinne taustalle. Ja tuottajaorganisaatio voi siis tosiaan neuvotella jäsentensä puolesta sopimuksia tuotannon myymistä markkinoille. Eli tuottajaorganisaatiolla on siis tämä poikkeus tähän kilpailulainsäädäntöön. No sitten siellä voi tietenkin olla näiden perinteisten asioiden lisäksi myös tätä tuotantopanos ja muita sitten yhteishankintoja. Tuottajaorganisaation pohjana tosiaan täytyy siis olla joko yritys tai sitten joku yhteisö, eli rekisteröitynyt yhdistys, eli sillä taustalla tarvii olla siis tämä Y-tunnus ja siitä se niin kuin lähtee liikkeelle, eli kun me ollaan löydetty ne tarvittavat tuottajat, jotka ovat valmiina sitoutumiseen, niin sen jälkeen
sitten pitää tehdä 2 eri säännöt, eli osuuskunta tai osakeyhtiö. No osakeyhtiö nyt onneksi yleensä löytyy niitä pohjia sitten vähän helpommin, että niitä ei tarvitse, mutta myös tälle tuotto-organisaatiolle pitää tehdä omat säännöt. Eli täytyy olla keskenään sovitut säännöt, ja tosiaan ensin on perustettava se osuuskunta, osakeyhtiö, tai ehkä jossain tapauksessa se rekisteröity yhdistys, jolle haetaan syytunnus, tai sitten jos tämmöinen yritys on olemassa jo, niin tokihan sillekin voidaan hakea sitten se tuottajaorganisaatiostatus. On myös päätettävä se osuuden hinta, hallinto, korvaukset ja niin edelleen. Ja kauppasopimukset teollisuuden kanssa ei ole siis pakko myydä koko tuotantoa tuotto-organisaatiolle, vaan se voidaan tosiaan sopia tuoteorganisaation sisällä, miten se tuotanto, kuinka iso osa tuotannosta myydään ja kulkee sitten tämä tuotto-organisaation kautta. Ja sitten ne loput, mitkä ei on sopimuksen ulkopuolella, niin sitten voidaan myydä ihan normaalisti sitten tuotto-organisaation ulkopuolelle. Joo, eli tosiaan me tarvitaan ne 2 säännöt. Eli tuotto-organisaatiolla on selkeä laillinen rakenne ja säännöt, joiden pohjalle rakentaa toimintaa. Eli nämä yrityksen, osuuskunnan, osakeyhtiön säännöt ovat julkisia sääntöjä. Ne menee sitten PRH:lle. PRH:lta sitten tulee niille hyväksyntä. Ja sitten taas tämä tuotto-organisaation säännöt, ne on pelkästään jäseniä varten, tuotto-organisaation jäseniä varten. Ja nämä lähdetään tosiaan Ruokavirastolle, ja Ruokavirasto sitten hyväksyy ne sitten, tai sitten jos siellä on korjausehdotuksia, niin sitten heidän kanssaan käydään sitä keskustelua sitten siitä, että mitä asioita siellä pitäisi muuttaa. Samalla tarvitaan kirjaus siitä sitoutumisen tasosta ja ehdoista, ja niistä on tehtävä selkeät kirjaukset. Ja yrityksen johtamisen ja päätöksenteon prosessit on sitten oltava määriteltynä. No, tässä on nyt lyhyesti vähän tuosta tuotto-organisaation säännöistä, mitä asioita pykälältä sieltä suurin piirtein täytyisi löytyä. Eli ne on tietenkin vahvistettava yhtiökokoukset tai osuuskunnan kokoukset, tai sitten mahdollisesti, jos on kyse säätiöstä, niin sitten säätiön vuosikokouksessa. Eli siellä täytyy tietenkin olla perustajajäsenet, tuotto-organisaation tiedot, tehtävät tarkoitus, organisaation toiminnan tavoitteet ja myös ne, että miten jäseneksi otetaan porukkaa ja miten sitten jäsenyys toisessa eri tuotto-organisaatiossa, jäsenen velvollisuudet, sitten rikkomuksen seuraamukset ja sitten jäsenten eroaminen ja sitten tämä äänivalta-asia. Mutta aika tämmöiset kuitenkin, tässä näyttää aika simppeliltä jutulta, mutta kyllä se tietenkin sitten, kun se teksti alkaa tulemaan ja miettimään, niin se ei ihan ole sitten näin yksinkertaista kuin miltä tässä pykälältä näyttää tämä homma. Tosiaan pyydettiin, että muutama sana kilpailulainsäädännöstä. En tosiaan itse ole asiantuntija, mutta kun tuommoinen otsikko tuohon oli tullut, niin käydään sitäkin nyt vähän läpi. Nämä on tosiaan MTK-juristi Kimmo Tammen kalvoista lainattuja juttuja. Eli tästä kilpailulainsäädännöstä nyt sen verran, eli oikeastaan tämä on semmoinen hyvä pelkistetty kuva, mikä oikeastaan näyttää ja kertoo sen yksinkertaisesti, että mikä on sallittua keskustelun aiheita ja mikä on kiellettyä keskustelun aiheita. Eli sallittua keskustelun aiheita, tietenkin yleinen edunvalvonta päättäjien viranomaisiin päin, maatalouspolitiikka, politiikan kehitystrendit, aloitteet, lausunnot, sääntely ja muut vastaavat. Markkinatilanteesta voidaan keskustella julkisten tietojen perusteelta, eli on se sitten Luken tiedot tai tilastokeskuksen tai jonkun muun vastaavan tiedot, niiden pohjalla voidaan keskustella hintatiedoista, markkinatiedoista.
Ja myös ei-sensitiivisten tietojen vaihtaminen on ok. Mutta sitten oikeastaan mennään tähän kiellettyihin keskustelun aiheisiin. Ja tässä oikeastaan ensimmäinen kohta on tosiaan toi, mikä ehkä koskee meitä tuottajia sitten vähän enempi. Eli tämä tuotteiden tai palveluiden hinnoittelu ja hinnoitteluun liittyvät tekijät, kuten kate. Eli nämä on asioita, mitkä on kilpailulain kannalta sitten kiellettyjä keskustelun aiheita. Sitten siellä on myös muita asioita, tietenkin hintamuutosten ajoittaminen, kilpailukäyttäytymisen yhdenmukaistaminen ja sitten sensitiivisten tietojen, yksityisten sopimusten sisällöt tai liikesalaisuuksien vaihtaminen. Mutta tässä on tämmöinen karkea otos siitä, että mitkä on kielletty ja mitkä ei. Ja huomiona myös se, että ei voi vedota myöskään siihen, että ei tiedä jotain, koska se tietämättömyys ei poista menettelyn lainvastaisuutta eikä myöskään poista sitä, että siitä voi tulla sitten seuraamuksia, jos kilpailulakia rikkoo. Kielletty yhteistyö, eli tosiaan kilpailulaki kieltää tämän horisontaalisen yhteistyön, jolla siis tarkoitetaan samalla tuotanto- ja jakeluportailla toimivien, eli keskenään kilpailevien elinkeinoharjoittajien välisiä sopimuksia ja menettelyjä, joilla rajoitetaan yritysten välistä keskistä kilpailua. Ja sellaiset elinkeinoharjoittajan väliset sopimukset ja yhteenliittymien päätökset sekä elinkeinoharjoittajan yhdenmukaisten menettelytavan, joiden tarkoituksena on merkittävästi estää, rajoittaa, vääristää kilpailua tai josta sitten seuraa se, että se kilpailu merkittävästi estyy ja rajoittuu ja vääristyy, on siis kilpailulain mukaan kiellettyjä. Ja sitten oikeastaan tuohon vielä se, että mitä sitten tehdä, jos alkaa epäilyttämään tai epäillä sitä, että onko oman toiminta sitten kilpailulain sallimissa rajoissa, onko se sallittua, mitä toimintaa tehdään, niin varmaan se hyvä lähtökohta on tuo kilpailuoikeudellinen itsearviointi, lähteä siitä liikkeelle, selvittää se tilanne, missä ollaan, no, se tietenkin maksaa jonkin verran, siinä täytyy joku asiantuntija yleensä olla sitä sitten tekemässä ja näin päin pois. Ja sitten toisena on tämä tämmöinen kuin tehokkuuspuolustus, eli automaattisesti ei aina kuitenkaan mene, että siinä on olemassa sitten tämä tehokkuuspuolustus, eli jos pystytään todistamaan, että yhteistyö tehostaa tuotteiden tuotantoa, tuotteiden jakelua tai edistää teknistä taloudellista kehitystä ja kuluttajalle jää kohtuullinen osuus tästä yhteistyöstä saavutetuista hyödyistä ja mukana oleville yrityksille ei aseta rajoituksia, jotka eivät ole välttämättömiä tavoiteltavien hyötyjen saavuttamiseksi ja yhteistyölle ei poisteta kilpailua merkittävältä osalta kyseessä olevista hyödykkeistä, niin silloin siinä tapauksessa tällä tehokkuuspuolustuksella voidaan jo sallia, jos se tietenkin sitten on tapauskohtaista, mutta voidaan sallia kilpailulain tai kilpailulain tai siis niin, että siis toiminta on kuitenkin kilpailulain oikealla puolella siinä vaiheessa. Sitten on myös nämä komission suuntaviivojen kilpailuoikeudellisten poikkeusten soveltaminen, eli poikkeuksen soveltaminen, eli tosiaan tässä on tämä tuottoorganisaatio ja komission suuntaviivat, täällä oikeastaan lähinnä koskee näitä ilmastollisia ja ympäristöllisiä asioita, eli jos nähdään, että tällä kielletyllä yhteistyöllä on ympäristön ja ilmaston kannalta positiivisia vaikutuksia, niin tämmöinen yhteistyö voidaan siinä tilanteessa kuitenkin sallia. Tosiaan tuossa löytyy yhteistiedot
Kaikki materiaali löytyy tosiaan MTK:n tuottohanke sivuilta. Sieltä löytyy loppaat ja muut asiat. Ja yhteystiedot löytyy tuosta. Ja oikeastaan tässä oli mun lyhyt setti kanssa tähän väliin, mutta jos kysymyksiä tulee, niin pyrin vastaamaan parhaani mukaan. Mutta kiitos. Kiitos Jukka. Ja nyt on varmaan se hetki, jolloin me pysäytämme tallenteen, jos oikein ymmärsin, että ei haluta noita kysymyksiä ja keskustelua ehkä siihen tallenteelle, niin pistetään tallenne seis ja nyt on ehkä vähän enemmän sellainen vapaan sanan keskustelu.